YouTube, miten menee? Meikäläinen on se, ja tervetuloa. Hats, tuommoisen pariin, ja viime kerralla me kohdattiin Anna, Kristoff, Sven ja aivan vitun mulkku lumiukko nimeltä Olafi. Ja nyt me sitten kiivetään vuorta. Let's go. Jos me nyt päästäis vielä tähän. Halo? Please glitsa. Aiha. Päätyks mun glitsaa tää? No niin. Pikkasen kun kusettaa videopelissä, niin... Ei tämä ole huijaamista. Hetkinen. Onks mä nyt menossa oikeaan suuntaan sentään? Näyttäis siltä ainakin. Taikasauva akulle. What? Aku sai taikesauen. No sieltähän se sitten. Sitten männä. Aha. Ja minä tosiaan tein myös sellaiset, että minä saatoin hiukan valmistautua ennakkoon tähän tekemällä uusia ruokalajeja ja näin. Ja me saatiin siitäkin vähän palkintoja, mutta se oli semmoinen, että mulla oli pakko tehdä se tälleen off screen. Piti se tehdä, että varmasti päästiin tää vuori ylös. Tässä on pari yritystä ollut välissä, että mä oon tätä mäkeä noussut ja... Meinannut kuolla. Noi. Vieläkö niitä on? Mä menen ainakin tänne päin sit vielä. Okei. Okay. Oon samaa mieltä, Soraa. Hetkinen. Missä se palaatsi on? Mä voisin ottaa siitä kuva. Hetkinen, what? Ah, mennään luolaan. Luola. Luola. Jaha, jälleen kerran kötskön. Elsa, mennään panemaan niin kuin siskot. Ei kun mitä? You kind of set off an eternal winter everywhere. Ikuinen talvi. Well, it's okay. You can just unfreeze it. No. No, I can't. I don't know how. Sure you can. I know you can. Miks sataa lunta? Sinne pystet siihen. Ja Sven on lol XD. Fiksu poro. Anna and the others must have gone inside. Ei niinku riviä tavuakaan tosta Svenin on niinku pahasta tilanteesta. Yeah. Critical hit. It's super effective. Ai saatana, sattuu sydämme. Sora saa sydäri. Se sai sydäri. No, I'm fine. But I think something terrible must have happened. I hope our friends are okay. Hey, they're not your friends, really. Stop! Put us down! Move. Move. Me... Kun baarikierros meni vähän liiankin rajuks. Hey, it is not nice to throw people. Whoa, feisty pants. Okay, relax, just calm down. Okay, all right. Just let the snowman be. I'm calm. Oh, come on. Oliko pakko? Oh, see? Now you made him mad. I'll distract him. You guys go. No, not you guys. This has got a whole lot harder. We can buy you some time. Käydään kaupassa ostaa aika. Me voidaan ostaa sulle aikaa. Käydään ostaa kaupasta kello. Oh,
Wait. Olaf, susta ei ole mitään hyötyä tässä todennäköisesti, sorry. Where's Goofy? What? Hey, Sora! I got an idea! Hessu vittu speedrunnas. Hessu speedrunnas tolle kuuselle. Hyvä, kun se ei epäile, ei niinku yhtään mieti. Ai! Ei yhtään katso silleen, mitä vittua ne tekee. Se olisikin, kun olis yhdestä tappanut tolla. Ois ollut hassu. Lumipallo matkaan! Piu, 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 piu. Okei, mana loppu, fuck. Mitä sä teet? Oh, fuck! Herran jumala, sehän suuttu. Noi. Vähän pitää keskittyä nyt. Se vaan lyllertää ympärissä. Oi vit. Hei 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 hei. Ja piu piu piu. Ah, three whip. Whip and three whip. Okei. Okay. Otan nyt sitä hittiä, please. Tuu tänne! Ruoska isku! Bonk! Onko tohon nyt aikaa? Oh. Oh, shit! Au, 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 hei, please. Au. Ah, okei, okay. Oh, no, oh, no, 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 no. Okei, okay, nyt. Au. Juu, elikäs. Mitä? Se vittu tileijasta viimeisen hiti, että mä en päässyt blokkaa. Voi paska. Vittu mut se outplayas mut tää peli aivan vitun perseestä. Miks sä outplayasit mut peli? Tää ei oo reilu. Noi. Hyvä sen perse palaa. Miksi se nyt yhtäkkiä rupes leikki Super Mario? Yhtäkkiä se vaan leikki Super Mario. Äsken se oli vielä Sonicku. Wow. Ah. Noi. Ai, nyt se suuttu. Essu, voit sä voidaanko me käyttää se puujuttu? Ei vissi. Tähän, no niin, hyvä idea oli muuten multa. No! We can wait. It's fine. Se pattaa tähän noin! Herran jumala. Ei. Essu out.
Es sua aute. Aute minuita. Asiat tulee. Mana olisi kova sana nyt. Asiat taas tulee. Lentokohes. Lentokoo lumipallo. Oh fuck. Pakko tehdä näin. Se olisi yksi hitti. Uskallaks mä otanko riski? Ah, nyt se hyppää, niin mä voin tehdä tää. I can do it. Joo. Au. Aika mitään puu. Missä on puu? Tuolla. Ei vittu, ei mun tota pitänyt tää puu. Saatana. Noin. Muutama hitti ennen. Kiitos, Aku. Ei juma! Ui juma! Itun pakaste arkku isku. Ei! Sinpa veli, aute! Aute minuita, minä olen pulessa! Boing! Ha boing! Boing! Jeeee! Yeah. Sinpa pelastaa! Vittu! Tää kuseetit, jeiemi! Saatana! Mä tein susta paahtopaistia! Jätä sut pakaste arkussa ja sitten uudelleen lämmitän! Ilmeeni kun... Heppa! Deja vu! I must have been in this place before. Good thing snow's so soft. We could do this 100 times. Tää tiivistää tän koko vittu. Tää tiivistää tän koko maailman vittu yhteen lauseeseen. Me voitais pudota vielä 100 kertaa. Oh, thank you! Oikeastaan tää koko tämä kutskenne tästä tiivistää tän koko vitun niinku tämän vitun maailman tästä pelistä. Voitais pudota 100 kertaa. Ei, kiitos. I don't think the snow monster got him. Snow monster. Probably went back to the palace. Makes sense. For us too. We still need to talk to Elsa. Vieläkin. Time's the charm. Yeah, back to the ice palace. Just keep him on. Jälleen pelissä nätään. Sure does seem to have some kind of connection to Elsa. Niinku jos moni voisi miettiä, ehkä jos minä käyttäisin fast travelia, että kun voin valita mille alueelle minä menen. Mä vihaan sitä. Mä ihan oikeesti, mä en suostu uskoa, että tää oli niinku Nomuran älynväläys. Että tää venytetään tällä lailla. Tää oli ihan varmaan Disneyltä tuli, että hei, Frozen on meidän suosituin leffa, jos te haluatte siitä maan tähän peliin, niin te on muuten parasta vittu pistää se aivan vitun pitkäksi tähän. Ja sitten Nomura, no en mä vittu muuta keksi, niin pistetään tää vittu tää sama, et ne kipee tätä samaa vuotta 1 000 000 kertaa. Ei oo muutenkaan vaihtoehtoa. Aivan varmasti olisi ollut, jos olisi vain viititty, mutta ei siinä. Mä vihaan, siis niinku... Ja mut niinku oliko se niinku just että hei, oliko loppujen lopuksi hyvä idea? Miten meni näin niinku omasta mielestä? Miten meni näin niinku omasta mielestä tää? Hey, I think that's a lucky emblem. Oh boy, let's see if there's more. Hetkinen, jos on lucky emblemi.
Onko se niinku jossain tässä? Mä hittu kun mä en muista oikeesti, missä se... Onko se jossain niinku täältä jos kuvaa oikeesta kulmasta, niin... Sanoo, että se on Lucky Emblemi, mutta en mä niinku näe sitä. Ai, eiku tuolla. Kato. Tuollahan se. Tuntuu, että sä et Hessu löyvä sitä kuitenkaan. Mä unohtanut, että mulla on tupla. Mä unohtanut, että mulla on tupla hyppykin. Ei, anteeksi, double flight. Mulla oli tupla liito. Taas niinku, mikä helvetti siinä on, että ei voi vaan sanoa, että se on double jump. Ei ole vaikea sanoa, että se on tupla hyppy. Eikö se pitää olla hieno nimi, että pelaajat kiintyy siihen mekaniikkaan? Hetkinen nyt. What the fuck, mistä mä... Hetkinen nyt, nyt mä missaan jotain vissiin. Onko se niinku... Wait. Ei ku... What? Hetkinen. Vai onko se tonne? Wait, what? Ah, se on tonne. What? What? No, mennään vaan alas mä en tällä hetkellä. No, meidän vissiin pitää kiertää, että me päästään eteenpäin. Eiks ne ollut tokutus jälkeinen kenttä Disney? Eiks niitten tarkoitus ollut tehdä ihan erilainen maailma, mutta Disney määräsi, että Elsa ei saa olla huonossa valossa, niin viime hetkellä piti muuttaa koko maa. Oh, hetkinen, mä saan oikeesti, mulla iskee muistikuva, että oliko ne oikeesti, että ne meinasi, että Elsasta olisi saattanut tulla niin kuin joku, että se olisi ollut vähän niin kuin jossain muodossa boss fight tässä. Mutta sitten tosiaan Disneyltä tuli, että hei, tää Elsa on liian iso hahmo meille, me ei saada näyttää sitä huonossa valossa, että... Muutta, change it. Ja sen takia, sit ne keksivät, että no ei me keksitä muuta, niin tehdään tästä maailmasta tämmönen, että tätä vaan kierrätetään tätä paskaa. Eli hyvin toden, saatto olla toi Jim Shadore, saatto olla ihan oikeesti. Jotain tota luokkaa se varmaan olikin. Joo, Elsan oli tarkoitus oli. Joo, Elsa, mä muistan itekin, että siitä oli jossain puhetta, että se oli tarkoitus alun perin, että Elsasta olisi tullut niin kuin, Elsa olisi ollut jonkun tasoinen bossi, mutta Disney ei tykännyt ideasta, niin sitten se muuten. Hyvä, niin kuin silleen, hyvä silleen viime hetkellä. Hei, me ei tykätä muuten, me katsotaan tätä Kingdom Hearts 3, mutta tota, me ei oikein tykätä siitä, että tää Elsa on pahis. Voitteko te vielä muuttaa tää? Me ollaan vittu justiin niin kuin 5% vaille valmis peli, ja sitten nyt te haluatte, että se käännetään. Mitä vittua? That's Elsa. But who's that guy? It could be somebody from Arendelle who came up here to help her. Et niinku voi vitun kiva, kiitos. Don't think so. That doesn't look like help to me. That looks like rape! Eiku mitä? Yäk, se haisee. Let's move. Et hyi yäk, se haisee. Yäk. Haisee kakilta. Ihan kakanhajuinen ja värinen. Kingdom Hearts, mutta Darkness on vain pelkkää paskanhajua. Die. Go to hell. Become the moisturizer that feasts the earth. Aha! Miettikää miten se olisi oikeesti ollut siisti. Mun mielestä se... On takia just niinku luovaa prosessia ei saisi ruveta sörkkimään, kun sitten käy näin. Kuinka moni oikeesti tykkää tästä maailmasta? Niinku ihan, mä haluun rehellisen virallisen vastauksen. Kuinka moni teistä oikeesti tykkää tästä maailmasta? Oh my god, miten mä menen kuolla, by the way? Ei mua pakko tehdä näin. Joo, pakko tehdä näin.
Tää pitää tappaa niinku nyt. Viis kuole. Essu, tuu tänne sieltä! Haluu hiilata sua. Noin. Sitä vihaa edestakaisin juoksemista näissä isommissa kentissä. Juoksi, kun se on tää idea, että tässä mapissa ei tehdä muuta. Tän tarinassa ei tehdä mitään muuta kuin juosta samaa vuota uudestaan ja uudestaan ylös alas. Ei mitään muuta. Se jäälinna nyt oli oikeesti kiva. Siis toi jäälinna olisi pitänyt tässä pelissä esitellä myöhemmin. Siis se labyrintti, mikä tuli vähän aiemmin. Se olisi pitänyt esitellä aiemmin. Tai siis myöhemmin. Se ei ole saanut olla heti ensimmäinen juttu. Koska tota... Him again. Niin. Eikö sä oppinut viime kerrasta, perkele? Hey, you better not have hurt our friends. Haistu vittu. Are you looking for Elsa too? Elsa. Whoa! Easy! Do you want to save her from the bad guy? We're on the same side. Elsa. Elsa. I guess all he ever wanted to do was keep Elsa safe. Aww. Hey, we should team up, big guy. Come on! We want to help her too! Why not? So, what do you say? Joo. Ja tämä on ainoa redeeming quality tässä pelissä. Always make friends with anybody. Donald! Goofy! Ainoa redeeming quality, ainoa asia, mikä tekee tästä ihan siedettävän paikan. Pahto kaikki. Mä haluan siitä kuva. Mä otan siitä kuva. Se on söpö. Hän on söpö ystävä. Mitäs Marshmallowi osaa? Se osaa kaikkea hirveesti naam. Näin. Ice claws. Ah, mulla on potionit lopu. Mulla on aksessorislotti nämä avautunut. Unohtu kokonaan. Kato, jos mä laitan tohon lafterpin ja rupee sitten niinku vertailemaan AP:ta. Strena nousee, magicki nousee. Me mennään tällä. Tois kyllä, hetkinen, tuo ei, kun tuolla on save ja siellä on vissiin kauppakin. Joo, no niin, ei meillä mitään, hän aika ton moi. Paitsi se on. Todennäköisesti on. Au. Au. Oh fuck. Oh no, everybody's dead. Stop it. No. Saatana. No niin, ja sitten tuosta. Okei, maagit vittu. Supportti. Nyt pitää tappaa backline, että voidaan keskittyä setsiin ja frontlineen. Oh, toi on niin masentuneen näköinen toi snowball. Tai mikä tää on? Mars vaahtis, kun se on tota pyörtynyt.
tonne. Finissi. Boom. Boom, shagelaga. Kaikista Frozenin hahmoista Marshmallow on parempi kuin Olaf. En mä tiedä, olisiko se ollut vähän liian itseään toista, jos mä olisin tehnyt saman tuossa Kingdom of Coronan kanssa. Että olisi ollut niinku semmonen NS goofy pari niinku... Semmonen hupsu pari niin kuin nämä niinku Sven ja tämä Kristoffi. Olisiko se ollut vähän liian hoopo, että niitä olisi ollut kaksi kertaa sitten semmonen samanlainen tavallaan. Vittujen kevät, voi paska, ja kuinka kaukaa lähetään, voi vittu. Olen videopeli, olen vitun hauska saatana, pillu perse helvetti. Ai mitä? No okei, ei tän kauempaa onneksi. Pystyisikö mä käyttää... Käytetään tätä hyödyksi. Siitä. Noni. Ja arvon ritarit lopettaa muun muassa niin kuin nyt. Oi juma, vitu lauta. Sit kun ne gang appaa tolla lailla niin kuin oikein silleen. Mä ootin tätä, niin olin sille ei Jesus olisi kova, jos Elsa olisi kova tossa partissa. Niin no en mä tiiä. Tuossa oli vähän niinku ideana oli alun perinkin se, että Elsa olisi ollut niinku ns enemmän behish. Elsa olisi ollut se, jota niinku mahdollisesti fightataan. No niin. Ilotulitiset sekailut! No niin. No niin, ja sitten pyllyy. Mä toivon, että Frozeni ei palaa Kingdom Hearts 2, tai tohon neloseen. Ei enää, please. Ei enää, mulle... Mä en oo nähnyt Frozen 2, mutta musta se on ihan vitu overratedtu, jos ne meinaa tuo vielä Frozen 2 tapahtumat tähän. Meillä on vaikka Tangled Animated Series sen vitun tapahtumat sitten neloseen. Olis vitun toimiva saatana. Tänne poika 9 kiitoksia followista ja tervetuloa. Oh, tuossa on saa kamoja. Noin. Täällä tuli vielä tosiaan tää yksi fightti nytte. Tää pelata tässä varman päälle. Jaa, että me päästään tuohon saveille. Et ei tuu mitään paskaa enää. Mä teen näin. Simpa auta. Simpa auta. Ylin liekki ponmii. Noin. Eipähän tarvinnut enää. Miksi mä en käytä noita useammin? What the fuck is wrong with me? Siis noin... Jos on paska tilanne, niin... Kun on tarpeeksi... Jos on huono tilanne,
ja haluu voimista pääsee eteenpäin, niin riittää vaan nuke. Just nuke. Just nuke them bitches. Heitä vaan nuke pöytään ja kaikki on paremmin. Hirveesti taas kaikkee. Fotomission. Ah, Olaf. Oi paski. Sitäkin paskaa pitää vielä kuvat. Saatana. Onks mä en tehnyt tota missään välissä? Ei, mä en oo vissiin tehnyt tätä, kun siinä ei oo tota merkintää edes. Pitäähän nää jossain vaiheessa tehdä, että näitä pystyy käyttää. Tehdään nyt näitä, että saadaan noista edes merkinnät, että ne on tehty. Vaikka ne nyt syö resursseja, mutta niitähän saa nyt farmattua tarvittais myöhemmin. Tätä tuo. Noin. Noita tehdään pari kappaletta. Ja näitä näin. Jos se syö näin muiden kristalleja. Joo, Wellspringia tahtee, että pystyy tekemään noita muita elementtikristalleja. Heartless Maul. Nobody guard. Joo. Iraka Blitzaka Jokeri voisi olla kovaa. Voisi tehdä sen tohon ainakin tota. Tehdään Firapangle, niin saadaan siitäkin merkki. Ja näin ja näin. Itse mennään tänne kattoo. Damaskus, me voitais päivittää. Tästä puuttuu taso. Joo. Ja me voitais itse vaihtaa, että me voitais ottaa täältä tota Häbigi. Eikö siinä on vieläkin? Aa, kato, se on vielä noinkin lovi. Heikko. Entäs tähän? UA, Iven, F, joo ei. Vateria boosti. Nice. Mikäli kun käyttää vateria, niin hyvä. Joo. Joo. Tää on hyvä tähän väliin pitää tämmönen nopee. Käydään tavarat lävitte setti. Aa, mun pitää muuten ostaa se noita potioneja. Se voisi olla tuo melkein. Strength boosti, Sora. Defense boosti. Niin olihan meillä tota Makula ja Hessulle uudet weaponitkin. Okei, toi on vaan strength buffi. No toi ei anna mut ku... Joo, no niin. Siinähän ne olikin siinä. Sitten. Yksi kupo koini. Ihan muutama. Muutamat sieltä mukaan. Niin näet saa nyt kaupasta näitä jotain shardeja, kun niitä kerää tarpeeksi. No niin, sitten eteenpäin. Mä en... Elsa. Elsa! I want to meet Elsa! Elsa! No mutta Elsa... Unohditko viedä roskat? Stop it! Put me down! That's Kristoff! Put me down now! Now! If you come along, Kristoff might freak out. Wow. No, Sven, we're not going back. She's with her true love. En halua mennä. Siellä on jo kikkeli kova. Siellä ollaan jo kikkeli kovana. Yeah, I'm fine.
I'm glad you guys are safe. Where'd Anna go? She's back at home. Huh? Joo, toi mitä chatissa keskustellaan taas Kingdom Hearts 4 settingissä, että Encanto. Mä oon sanonut monta kertaa, että Encanto on semmonen, mitä mä en halua tuon Kingdom Heartsiin semmosena maailman, että siellä fightataan Heartlessia ja tälleen. Mä en halua, että siihen ruvetaan Forcet tai jotain vitun Heartless-paskaa. But what about you? What about me? I sort of assumed you guys were. No. We kind of fucked. From getting lost. We kind of fucked. Really? Oh, but you seem so perfect together. Yeah, sure, Donald. Joo, totta kai, Aku, totta kai. Joo, täydellisiä olette toisillenne. Is that where Elsa is? Elsa and Anna might both need our help. Let's go. Storm's getting worse. I'm freezing. Yeah, and the wind's just making it colder. Joo. There must be some place. Oh. We gotta wait for a break in the storm. Liian. Joo, katsokaa mitä mä teen. Hauskaa. Heippa! I say we rest here for a bit. And I say we go looting. Oh, what? Tony! Mikä se lenti? Pieni lentomatka. Mitä vittua sä luulet, mä koko ajan teen vitun töhö? Shut the fuck up. Put your fucking mouth. Jotenkin tätä pitäis niinku nerfata, et näin puhus koko ajan. Noin. Siitä. Oho. Sinä! Nää yks. Auta. Ooo. Vittu ne kävelee sen näköisesti noissa kännissä, Aku kävelee sen häin. Ei mitään, älkää me päästä rikkaisiin. Hurry. Tämä kun tässä skipataan hirveesti noita tarinankerhona osia, kun ne ei liity mitenkään Kingdom Heartsiin. Tää pitää vaan tietää, että Anna on kuolemassa. Juu, mas. Elsa, Anna. Nopeesti. Blocked.
niin kuin viimeinen hengästä. Anna. What the fuck, man? And now, the most awesome sequence, toinen redeeming quality tässä peli, tämän maailman osalta, on tää seuraava boss fight. Tää aku, mitä vittu, me hukutaan! Joo, tää boss fight on ihan mahtava, sen mä myönnän. Vaikka mä kuolisin tähän nyt monta kertaa, niin tää on varmaan yksi parhaimpia boss fighteja tässä pelissä. Hansista tulee susi. Susi Heartless, joka lentää. Do you really think this will help Anna? I don't know. We have to try. But we better try something. I'm close enough. Yeah, get it. Marshmallowkin tulee, yeah, let's fuck this thing up. Lumisotaa! Go get him! Run, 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 run! You have to chill out! Au. Suseita. Tulta munille! Au, what the f- oh, no. Ja bang! Se on hukkavee Heartless! Oh no! Ei! Älä pilaa tätä boss fightia mulle, saatana! Ei oo mikään hukkavee tämä! Shut the fuck up! Mikä... Ei oo mikään hukkavee tämä! Saatana, en suostu! Au! Oh yeah, here it comes! The Spirit Bomb! Pelin yksi hypeimpiä kohtauksia, saatana. Mikään loppubossi ei ole, mikään tämän pelin bosseista ei ole verrattavissa tähän. Noni. Noniin. Noniin. Sub-Zero Impact! Let's go! Tää on vittu Asuras Ratti, saatana. I know what you did, you bastards! Oh! Ei minun superhyökkäykseni on. Kiitos sitten. Saatana. Aha. Voittamattomuus huomet, let's go! Meteorilla voittamattomuus huomet. Noniin. Ei. Aha.
Oh no, oh no, stunned. Shot lock. No niin. Ja splooch. Joo. Ei alusta, noo! Mä luulin, että se sulun, olisi ollut tää, olisi ollut se eka runi, mutta kun ei, kun peli päätti, että oot kakkaa, lol. Haloo, mä blokkasin, no mitä vittua? Tuu tänne sieltä. No niin sitten. Ja tuosta shotlocki. Nyt tätä pitää lähestyä sille hyvin varovaisesti loppupäästä tätä bossia, koska tota on tosi ilkeä. Au, niin kuin ton takia. No. Onneksi sä välillä päätät, että no ääni tehnyt mitään. Aha. Wow. Ja tästä täysillä. Onneksi oli Leaf Braceri. Noniin. Ja noin. Okei, kupokoini pelasti, kiitos. Hessu, pommi tästä! Hai. No niin. Nyt tulee ees. Mega bomb. I'm nuking this shit. Tehäs näin sitten. No. Tää pitää se... Oh fuck muuten, tai... Sub-Zero Impact, pakko pelastautua! I'm here. Let's do this together! Pakastan sut, saatana! Mitä? Tyhmä Hans. Hans on ihan tyhmähä. Ja sieltä. Ragnarok. No niin. No niin. Au. Wow, fuck! Kiitos frame dropista, saatana. Oh fuck.
Au. Punkku pelastaa! Let's go, Simba! Pomppi, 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 pomppi. Ah, loppu keskes sit. Ah, spring river. Spring. Jumalauta, tän luulis nyt olevan joku vitun final boss materiaalia tämä vitun hyökkäys. Mutta ei kun tää on jumalauta, tää on niinku, okei, olikohan siis niinku korvauksena siitä, että kun ne päätti tehdä tota, kun piti tehdä. Aha, mä oon tunne. Piti tehdä jonkunnäköinen loppubossi, joka ei ollut Elsa, niin piti sitten tehdä tämmönen, mikä sit päätettiinkin tehdä eeppisimmäksi, niinku ihan tein Disneyllä tuu pahaa mieleen. Halo? Herätys? Hetkinen nyt, mitä tapahtuu? I think we're dead. Joo, okei. Okay. Mulla oli marshmallow tajuttomana, niin mä en voinut tehdä mitään. Voi paska! Ja mä pääsin vielä pidemmälle kuin äsken. No, jaa. Kolmas kerta toden sanoo, vai miten se meni? No niin, hakeutuhan ne siihen. Okei. Okay. No niin. No niin. Okei, okay, no okei, okay, toi on fine. Toi on fine. Sinänsä ei kuitenkaan, mut ehkä hiukan. No. Please, pysy nyt paikallas. Mighty Avalanche. I'ma slap you silly. Spirit bomb. Nyt pitää vaan muistaa pitää marshmallow elossa sitten, et me ei vittu kuolla kuolla siihen, että tota se. No niin. Aus, tunnet. Pidetään nyt tällä elos. Oho! Oho. Vittu joka, no kamaa joka, hei kamaa, voiks mä elää hetke? Voin varmaan, mut huonosti. Aivan, by the way, Snowball ei oo hengissä, herättäkää nyt joku se, please. Ei pysty. Come on! No niin, ja se oli taas siinä. Jos se vittu menee tajuttomaksi ennen tota, niin mä en voi. Siis hyvä kun se neuvo, että hei, muista käyttää Sub-Zero Infectia. Joo, mä voisin, jos mulla olisi Snowball hengissä, mut kun se on juttu on siinä, että se ei pysy. Ei kun ei Snowball, kun Marshmallow. No niin, tuuhan nyt sieltä, niin mä blokkaan sun lyönni. Aku on heti tajuuttomana, yllätys pyllätys. Noni, ja sitten. Aha! Juu, hyvä tälle ekalla palkilla jo saada toi.
rasittava boss, jos totta puhutaan. Lyö ihan saatanan kovaa kaiken päälle. Noniin. Taa, mä otin hittiä silti tosta jo. Tää bossis läppää mut kyllä nyt aivan täysiä. Mitä helkkaria. Tämähän olikin haastavampi kuin mä odotin. Mä teen jotain perusvirheitä koko ajan, mitkä koko ajan kusee mun nilkoille. Usein nilkkoille koko ajan noilla perusvirheillä. Ja siinä mun pitää vaan ehkä ennemmin vaan suosilla odottaa, että se tulee päälle. Noi. No niin. No niin. Hei, oh my god. No niin. Täällä vielä Arendellissa. Joo, mennään Kaimi, koska tää on tosiaan... Tää on vähän haastava tää bossi. Kukkave on vähän ilkeä. No hei, älä nyt koko ajan karkaa. Mä haluun lyödä vaan sua. I just want to punch you. Aha. Missä se on? Tuolla asti. I just want to punch. I want to punch you. Onnistuuko tää ennen kuin se muuttaantuu? Ah, se ei ottanut... Ei se rekisteröinyt sitä hittiä, paska. Well shit. Okei, okay, mä saan sitä kurakan 10 sekunnin... Kuran 10 sekunnin kohdalle mä saan hiilattua ton Marshmallowin, jos se on tajuttomana silloin. Yritän selvitä siihen asti ilman ongelmia tai vahinkoa. Joo. Noi. Okei, okay, se... Okei, okay, nyt se heräs. Please, come on, meidän pitää blokata tää. Haloo? Ei! Miksi? Mitä vittua? Mitä? Miksi vitus mä en voi tehdä sitä blokka? No, okei. Okay. Okei, okay, nyt se meni vasta tohon. Okei, okay, hyvä. Se meni vaan tohon se vitun. Tai tohon mä menin kupokoini. Helvetti. Au. Ei vittu, mä oisin hiilannut mut. Minkä takia tää on taas tehty niin vitun perseeks? Ja niinku tos äskenkin, mä seison siinä vieressä, että mä hiilaan sitä, se ei ota hiiliä. Ja se herää, mutta yhtäkkiä se onkin tunne, että mä en saakaan siihen sitä vitu hittiä. No mä en voi tehdä sitä fini juttua, koska se päättääkin, että no enpäs toimikaan, haista paska by the way. Miten tää nyt on tehty näin hankalaksi taas? No niin.
he just pokata ton sen lyönni. Ai, tunnet. Joo. Okei. Lennä sen perää. Jee. Tuleeko superi? Nyt tulee spirit bomb. Noni. Saadaan me muuten jatkaa tuota meidän... Onkohan meillä Mighty Avalanche nyt saatavilla? Voisi olla nimittäin aika bueno. Onko se saatavilla tässä vaiheessa? Koska se oli äsken päällä. Aha, ei saa. Ja totta kai Snowball on päin vittua. Tai mikä Marshmallow. Miksi se hiilaa Miksi se hiilaa tätä meidän ihanaa lumimiestä tää, kun mä yritän käyttää hiilausta? Vai pitääkö siihen... Alo! Äkkiä! Onneksi se löi mut hitstunnista pois. Tää on taas tää... Niinku just nää fightit rupee menee siihen pisteeseen, että ne on aivan vitun perseestä. Vaikka ne onkin ihan vitu eeppisiä. Mut kun ne on persästä, kun näitä joutuu koko ajan mätään uudestaan, kun tulee joku yksi pikku moka, joka paskoo koko homman. Onneksi tää sen taas tunaantuu hetkeksi tää paskia, ennen kuin se putoo tuota taivaalta ton pommituksen jälkeen. Mä stunaannu se vaan niinku, aika tyyn, mä nyt oon tässä hetken aikaa. Noniin. Aas tekee tän. Haloo, mä blokkasin toi ja sit se ei laske sitä. Jaa, ok. Käytän blokkaamista, niin eipäs onnistukaan tee peli. Noniin nyt. Siitä tuo päälle. Noni, missä se bossi on? Tossa. Vitu hukka vee oikeesti. Nyt tää vituttaa mua niin paljon tää bossi, että mä haukun tätä hukka veeks jo. Koska se on hukka, you know. No niin. Oho. Nytkö tulee taas? Joo. Toivottavasti tän jälkeen ei enää tahti, jos me nyt tästä selvitään. No niin, nyt se tulee. Ja nyt meidän pitää vaan selvitä. Mitään muuta ei tahti. Millään muulla ei oo väliä. Oma just silläkin. Aha. Mä silläkin just niin antaa näitä fokusmittaria, kun tässä näitä pitää vaan siivota ihan vituusti näitä möllejä. Että me saadaan tää blokaattua. Sillähän se pitääkin tehdä. Kumpikaan saa olla tunneissa silloin, kun tämä putto. Ja sillä meidän pitää klaakata noin sudet fokuksella. Hyvä huomata tälleen niinku fighting niinku kun ollaan hakattu samaa bossia vaikka kuinka pitkään. Mä niin toivon, että sä et enää vedä tota samaa juttua uudestaan, koska mä en tiedä selviänkö mä enää kolmannesta tommosesta. Mulla ei riitä hiilausitemit ja mulla on erittäin rajallinen varasto manaa muutenkin. No sulla onkin kaksi palkkia, ei se voi olla enää. Itse asiassa nyt juustotaan. Simba auta! Nyt tehdään se Simban voimin.
Simba auttaa aina. Simba tee liekki ydin pillu pommi XT kuoli. Simballa voitetaan aina. Simba hoitaa homman. Ah, vieläkö tulee yksi? Vielä yksi spymy. Vielä viimeinen Revenge Death Ball. Let's go. Oh, Mr. Piccolo! Eiku siis se on Marshmallow! Tän on ollut miukka kuoli. En hän ollut sitä ylös. Käytti viimeiset voimansa meidän pelastamiseksi. Voi ei. Voi ei, minun siskostani tehtiin jääveistos. Nyyhkistä. Jeesus Kristus, mua ei kiinnosta tää vitu kutskeneita, mä katson näitä vitu lumipartikkeleita. Kattokaa nyt, herri jumala, niitä on paljon. An act of law can thaw all frozen hearts. Yeah. Pelastin siskoni, se oli rakkauden teko, joten minun sydämeni sulilut. Aha. Luulen, ette koske häneen XT. Ah, Zambagudo! Larksen eikä osaa käyttää... Larksenella on standi, en tiennytkään. Larksen! Two in one world. Definitely didn't see that coming. Ooh. First Marluxia, now you. What is this all about? Oh, I see. So you bumped into Marluxia. Then why am I explaining this again? I told you before. The new seven hearts. If you mess up and don't find your seven guardians of light, we're gonna need another group to fall back on. Yeah. Jos ootte perseestä, niin jotkut muut kärsii, lol. Look at this tough guy, such a big boy now. Big boy! Well, maybe you should do your job and find the other guardians of light. Please, like you found your 13. The king said you're one seeker of darkness short. Lol, eipäs. We're set. Lol, ei. Lol, no ei. Ja tosiaan tämähän takia me ei siis... Sen takia me ei saada jättää tehtävää kesken, koska ne voi pölliä blindettoja. Aapsista. Siskoit. Siskoveljekset. Eiku siis siskoset. It'll be okay. They're strong. Mä en tykkää, mitä toi aku vaan sheikkaa tuossa. Meidän vuoromme. Oikein pornosti heiluu siinä. Ne panee. Anna. Oh, Elsa. You sacrificed yourself for me. I love you. An act of true love will thaw frozen heart. Niinku tätähän ei selitetty missään aiemmin. Love. Love. Hetkinen, me muuten seistään tässä jäällä. Mitä? Ai kun niin, ne oli veneessä, mä unohdin kokonaan, lol. Tää on hyvä, kun sama kohtaus kuin alkuperäisessä Frozenissa, mutta Aku ja Hessu ja Sora on vaan jotenkin awkwardisti siellä mukana.
No, on sillä Aquanetin mukana, ei voi muuta sanoa. Hyvä, hyvä. Copyrightit taas satelee ja pomahtelee. Kiitos, Nam. Moi, voitko näyttää tissit? En voi näyttää tissejä. Hassu. Tämä ei ole ehkä oikea striimi etsiä tissejä. Kristalli jää. Keyblade, mitä nempä siis on Magic. Okei. Okay. Järven päällä vai veneessä? No niin, vissiin ne oli niinku veneessä. Joka oli niinku tossa niinku meren niinku rannikolla. Sorry we're late. It's okay. You got here as fast as you could. No, wow. En olisi tiennyt. The organization claims to have their 13 darknesses. Oh no. Do we believe it's true? Pitäisikö mukaan uskoa tuota vittu? I don't know. But there's something else they keep mentioning. They're after a new seven hearts, which seems to be code for let's go bother more princesses. Wow. Well, as the original Princesses of Hearts, time for protecting the pure light has ended. They have passed the light to others. Our enemy must certainly be cognizant of this. Cognizant. If the new Vittu, mikä termi. Cognizant. Tietoisia. Olisiko voinut vaan sanoa, että... Olisivat vaan sanoneet, että vos... But still, she chose en mä tiedä mitä helvettiä. And fight with us as one of the guardians of light. Yeah. We haven't found Terra yet. Hey, at least we tracked down Ventus. The Natus told us that he's inside Sora's heart. And so did Ansem the Wise and his data, so it almost certainly must be true. Kato, säkin tuut sieltä kerrankin höpöttää. Yeah. Ai niin joo, säkin olit ollut juttu. That's great. Now we can rescue Ven. Maybe. Except Aqua's the only one who knows where he's hidden. We still have to find her first. Hmm. I'll go. What? Is that wise? Need the power of waking, so... You need the power of wanking, eh? Waking. No. Probably not. Without that power... Klassikko nelikko, alusta asti. Sora, Aku, Samu ja Hessu. Vanha kunnon. Come on! Hieno nauru. Sorry. Master Yen Sid knows you a little too well. He said you'd try to stage a half-baked rescue. Usted. Vähän myöhään alkoi toi nauhu ääni siihen nähen, että... Yeah, laugh it up. Se näkyy ruudulla. I know you're volunteering because you're worried. About me and Mickey. Yeah. Turn. Well, thanks. Pussatkaa. But the power of waking's important. You can come to the rescue once you've got that. Sound fair? Yeah. All right. But be safe. No reckless stunts. Yes, sir. That was the reckless one. No, not exactly. He just doesn't think. No, mitä vittua nyt? If only he listened to Master Yen Sid the way he listens to Riku. That would be a good start. I'm listening now. Vau, kiinni jäitte. Very good. Sora will continue his journey to build his powers. And my PP will get very hard, eh? Will focus on the search for Aqua. Yes, sir! Hyvä heua. Ja vielä lisää kutskana. Okei, kiitos. So why are you back? Nice way to greet your old partner in crime. Niin.
So, why do you think the old geezer took us back? He must know we backstabbed the organization when Xemnas was running it. Xehanort doesn't care about you or me. To him, we're nothing but empty husks. The old organization was the same. Xehanort needs 13 vessels to hold his essence. Husks? Not me. You up for another coup? Wow. Please, you couldn't do it last time. You gotta play it smart, like me. What? You're not smart? Well, you heard what Marley said. I don't have to be smart. Or capable, or likable, or attractive. A cereal bowl would make a better vessel. Wow, okay. Whoa now, you are way out of line. I am extremely imposing, when I want to be, which is admittedly almost never. Why haven't you gone to any worlds? Are you slacking? Course not. I got bent. Big dude. Lol, olit paska. Syx brought Vexen on board. They must be planning to use replicas. Those wind-up toys? Oh no. The replicas are way more real than you remember. I mean, one stole my spot. Of course it stole your spot. You're dumb as a brick. Hardy har. Yes, replicas are no mere puppets. The Riku replica we used in Castle Oblivion was just a prototype. Replica, the one crafted from Sora's memories, was real enough to join our ranks. And Vexen claims the new ones will be human in every way. If he ever finishes them. Okay. The thing is, I kinda told Sora and his nitwits that we're ready. My bad. Oops. Let them believe as much. Ugh, Xemnas. If they think that we have Xemnas. Then they will panic. And panic leads to lack of preparation. Yeah, totally. Why is this thing a member again? Hey now, pointing is rude. Anna mun näplää mun kitalaa lauhatta. We're all apprentices to Ansem the Wise, and the 7th and 8th members joined thereafter. The 13th member was Roxas, a Keyblade wielder. So, what about you? How do you suppose I chose numbers 9 through 12? Because our hearts are uber powerful. Oh no, ei. You have been brought Davito, mikä toi termi uber powerful? What? So that we can rot away on the bottom rung. Ah, kato minä. Eikö siis tota ei todellakaan minä. You're in two? What is this organization rehash? I happen to play an important role. No one benched me. You were listening? So not cool. One must hold one's cards as long as necessary. Mä pitäis kyllä oikeesti vaan maa triimata parta ja viikset just tommoseksi tollei ohueksi. You'll just have to ask Zigbar that. Now then, Xemnas. What is this purpose? You didn't invite us back for old time's sake. You four are going to reveal your greatest. Just do it, voisi ehkä sopii. No eihän se olisi mikään ongelma äkkiä, kun sitä trimmerillä vetää sen. Tästä täältä nämä parrat ja vähän siistii. Voisi olla ehkä töissäkin miellyttävämmän näköinen lol. Mä sit tosta keskeltä pitäisi vetää tommonen vitu viiva alta. En mä tiedä, vähän outo, mutta. Ja en mä siis sitä kokeilla niin. Jee, uusia maailmoja. Jee! Mutta nyt on sellainen tilanne, että me ollaan aika pitkään tätä vääntöä tehty, joten meikäläinen pistää tätä bodia kiinnitykseen, joten minäpäs vilkaisen, meillä on täällä vaihtoehtona level 34 ja level 38, eli me mennään level 34 ensi kerralla Karibialle, suunnataan ilma-aluksamallamme Nam. Mutta se on tosiaan seuraavan kerran Heiniä, meikäläinen on Tseim, ja me palataan seuraavalla kerralla, se on Hellureja. Heille tuutin, että kiitos YouTubelle.
YouTuben puolella, jos katsoitte tänne asti. Moi! Broda, pass me the banana.